Morjesta kaikille, se on Korreli tässä ja tervetuloa seuraamaan toista osaa No Rule Book-peleistä. Tällä kertaa ollaan anniversaritunnelmissa, eikäs aivan kuten ennenkin, pelataan ilman sääntökirjoja, jotka survit ovat meille illereille luoneet. Katsotaan sitten, että tuleeko tästä yhtään mitään. Tästä pelaamista. Tuo näkyy jonkun aura, en tiedä miksi. Se on toisaalta ihan hyvä juttu, että me saadaan jostain infoa. Mä en nyt mene sinne, koska mun täytyy suojata kinejä. Heti löytyy surmi. Oho! Se olisi juossu mua päin. Mitä ihmettä? Ai, olipas likainen osuma. Se oli hyvin ajoitettu. Sinne meni se. Esine. Olisiko sun kannattanut ehkä... No, jos et sä nyt välttämättä halua, niin... Kerääpä varmuuden vuoksi näin, koska mä en tiedä, onko joku tässä lähellä. Ja saa maksaa ainakin hinnan siitä, että juoksee tohon. No itse asiassa, onhan meillä nämä ihanat remote-huukit, niin käytetään niitä. Jopa sen ääni kuuluu kovaa. Kohta varmaan ensimmäinen, kenen tulee valmiiksi. Aha, tuolla se tyyppi on näin. Aha, niin kun se katoi väärin. Nostettiin. Okei, se lähti karkuun. Se pelkää minun Frankinia, mä en tiedä. Aha, sä tajus, että mä olin siinä. Oh my god. Aiot sä niinku... Minä ainakin vien sun tavaran. Se on varma homma. Minä osaan kyllä laskea tästä, että minä osun sinuun. En pelaa kuitenkaan ensimmäistä kertaa killeriä, enkä varmaan viimeistäkään. Oltaa V-tä! Oltaa sitä saatana V-tä! Oltaa nyt perkele. No. Oh no! Ja tuli siellä tulos mukavasti. Ensimmäinen kenet tehty. Mitä se tehtiin? Vittu mä en ehtinyt katsomaan. Se ei oo toi kenen, mikä tuolla kaukana on. Tätä on tehty. Täältä on lähtenyt joku pois. Ihan saatana kovaa, koska nää on tämmösiä... Mä kyllä haluaisin samaa tyyppiä tässä kohtaa. No, eikö ole taas sama? Eikö onpas? On se toi Bill. No, otetaan nyt sitten se. Me ei tässä kohdetta enää vaihtamaan. Turpaan tulee, jos antaa liikaa armoa ja siimaa. Se oli aivan hyvä pelaus. VTF. Mitä tossa tapahtuu? Skill issue, I guess. Noo. Juoksikohan se yläkerta? En tiedä, mutta... Otetaan nyt sut sitten, kun sulle näyttää olevan se medkitti, niin saatanan tärkeä. Siellä on Billillä he aloittavaa sitten. Mä veikkaan, että nää kaksi muuta tekee kenen ihan kivasti. Okei. Toi meni vähän vituiksi. Tää sisäkarttana vähän huono, kun täällä ei oikeesti... Tää on lähtenyt saatana ihan helvetin kauas, ja tää ei uske tätä kenen tehnyt, ja täällä on varmaan distortionikin. On kyllä nyt vähän haastavaa kyllä, nää survit ei oo kyllä mitään ihan nopoja, kun nää tietää tasan tarkkaan, että... Aivan! No, sä et sä halua sitä... Mitä siihen sanot? Lähti tänne vai? Mä rikkoin sitä pallettia, mä käytin Enduringin varmaan. No, tää on kyllä, siis tää on tämmöstä venholtaamista aina näillä surveilla, kun ei ne niinku... Kun ne ei oikeesti niinku... Ei ne osaa pelata tätä muuten, tätä peliä. Niin on pakko lähteä V-pohjassa, niinku... No, mut hei. Tässä nyt todistetaan vaan sitä, että minkä takia survien on turha valittaa sitä, että... Killerit aina tunneloi. No, mitä tässä voi muuta tehdä? Kun ne ottaa satana ennakkoa, joku killeri edes on paikalle tullut. Joo, kyllä mä nyt arvasin, että sä oot piilossa siellä, kun scratchmarkit ei ollut tota pidemmälle mennyt. Enemmän injuredinaan, enemmän painetta. Ehkä, en mä tiedä.
Eiköhän siellä ole kaikki resipelaajia. Oh well. Tässä ajattelit tehdä seuraavaksi. Oho, toi oli huonosti. Huonosti tota. Toi oli huono pelaus meikäläiseltä. Vee pohjaan! Turhaan siihen meet, saatana. Nyt kun pitäis alkaa tunneloivaa, mä en vaan muista yhtään mihin mä etsin ne suuren vuori. Joo, potkastaa sitä tää. Ne hei alas. Jaa. Pieni oli jätetty sellainen. Okei, tuolla on yksi tommonen kaveri. Aha! Juu, ota siitä se! Ota siitä se! Joo, tule. Tule joku pelastaa. Mennään tonne, koska me tiedetään, että siellä on surveja. Tai oli. Joo, onko palanset landing? Eipä taida olla vaikka. Tää ei vissiin kuole vielä koukkuun, koska mä jätin sen kerran tota rauhaa. Ei tässä on niinku kauheasti poweria päässy legit käyttämään, kun mä oikeesti teit no. Mitä meni omasta mielestä? Oliko litse? Katsotaan pelin jälkeen, jos muistetaan, että oliko pillillä laitti. Toi rekyössä on tuolla ihanasti. Teki kyllä virheen, kun sä otti ton obsessionin tänne. Eli... Saatto hämätä mua, se lähti takaspäin todennäköisesti. Jep! Holding V contest! Holding V contest! Kenellä on vahvin tupla V? Joo, sinne vähän just juuri noin. Joo, jos täällä kaverilla ei ole resiä, niin en sit kerro kenellä. Ei siellä kyllä välttämättä silti ole, mutta vähän outo. Mut se pelas kyllä vähän oudosti tää. Hyvä yritys. Aha! Sillä oli Dead Hard, joo. Jos katsotaan, onko tää rivaali ollut sillä mikä onkaan, niin jos tällä ei ole resiä, niin mä oon vähän ihmeissäni kyllä. Ei jos... Oli hyvä pelaus siltä, ei voi muuta sanoa. Tää vissiin on sen kaveri, ketä haluaa, että sitä jahdataan. Mun matsi saattaa mennä pilalle sen takia, jos tää... Tää tota... Mutta tuon matka päättyy nyt tähän. Ja tonne. Mä olisin siinä heittää sen tohon remoteen, mutta on tänne ollut. Joo, toi Chase saattoi maksaa meille matsi, jos ei me... Jep. Nää on kaikki päässyt hiilaamaankin meinaa. Paitsi että. Mun täytyy saada painetta tänä aikana nyt ihan saatanasti. Mä tuun turpaan. Ihan vittuna jää, sulla on tällainen... Tämmönen mukava perkki täällä, joo. Okei. Okay. Niinku, huomaatteko? Tärkeitä medareita. Nää saattaa tehdä tän kenen... Kohta valmiiksi. Joo, jep, ne teki kenen valmiiksi. Mä vähän ajattelinkin. Mä saan tästä ainakin tapon. Ihan fine. Mä en tiedä mihin helvettiin mä veisin ne kaverit. Oh well. Turpaan tässä tästä. Yksi chase, niinku huomasit, yksi chase aiheutti tän kaiken. Totta kai täytyy muistaa, että mulla oli pidastuspekki vaan, mutta silti. Ei vaan voi mitään. Tämä on kyllä ollut joku, mä en nyt vaan... Tiedän mihin se olisi voinut mennä sitten. Tuolla on lintuja. Mä kyllä tykkää piilotella, jos ei muuta.
Ne on tuolla toisella vielä, aika varmasti. Mutta ei mulla nyt haittaako... Tai sitten ne. Mut tässä me päästään nyt ajattelemaan sitä, että täytyy itse tiedostaa, että nyt tosta pitää voi käyttää. Nyt saa pisteitä kuitenkin. Täytyy tiedostaa se, että missä itse teki virheen. Ja mä tiedän sen, mikä se virhe oli. Mä ähtäisin liian kauan tätä Rival Rosea. Eikö se ole? Siis mikä juttu tää on? Eli ne odottaa tuolla toisella ovella, eikö? Onhan tää vitun kautta. Ei. Ah! Come on, kaveri, nyt sitä ovea auki. Päästään pois täältä joskus. Siis onks teillä joku kilpailu siitä, että kumpi pääsee pihalle vai? No nää on kyllä sen verran lähellä nää ovet, että... Tässä on pieni chance saada kiinni, jos se ne tuhoa Noeria, mutta... Kyllä jaksais oikeesti. Oi voi! Kattokaa! Anteeks. Mihin sen kaverin scratch markit katos? Kysynpä vaan. Se on yläpuolella. Okei. Okay. Mä odotan, että se yksi saa vaan oven. Noniin! Ja sit me odotetaan. Kaverilla toi Objects of Obsessioni vähän kusi se. Joo, mä en oo menossa yhtään mihinkään. Sä kuolet sinne, jos et sä saa hatsia. Ei. Te vittu piilottelitte ihan oikeesti. Ja... Saat kyllä maksaa hinnan siitä. Mä en päästä sua ilmaiseksi pihalle. Täällä ei oo mitään chanssiä päästä pihalle. Toki täällä saattaa olla... Täällä on DH vissi. DH saattaa olla, täytyy muistaa se. Sä et tuu pääseen. Me odotan vaan loppuun asti. Ei ole sellaista sääntöä, että päästä survi säälistä pihalle. Sait käyttää sun Dead Hardin ja... potentiaalisesti resiin. Minun täytyy vaan muistaa katsoa, oliks Billillä se... ...se... ...laitti. Mut joo, taat syyttää ihan ittees kyllä siitä, että... Tää on ihan hyvä yritys, ei kai siinä. Mä en tiedä, mitä se yritti tossa, mutta... Joo, en mä sulle hatchia. En tiedä. Kuvin pelkaa se, hatchi oli näin lähellä. Aika huono tuuri, sanoisinko. Mut joo, en päätynyt poweria käyttää tässä sit juuri alkuunkaan. Se oli nyt ihan odotettavissa, koska sisäkartta kyseessä. Tähän se on sanottava, ei varmaan mitään. Sanotaan nyt GG kuitenkin. Älä mene nyt pois siitä. Pitääks tätä... Kukaan sanoo? Kaikki on paikalla edelleenkin. Oho! Mikä näitä vaivaa? No sanoo kaikki GG. Anyways, katsotaan perkit. Sable, lilla oli Tenacity. Will make it. Interesting. Perk choice. Will make it on aina kuva. Fast track. Joo. Overcome. Musta tuntuu, että mä jossain kohtaa löin surveessa jonkun ihmeellisen pitkän speedboostin. Oliko se tää Sable? Mä en ole varma. Steve Harrington, Blast Mine, Calm Spirit, Distortion Noob, Off the Record. Indready, Tenacity, Off the Record. Light. Mitäs mä sanoin? Billillä oli Light.
ja pelaa sen paraan täysin, että se kaataa, saa kaadettua sen palletin ja se valttaa heti takaisin. Mä oon nähnyt ton liian monta kertaa tapahtuvan, tossa niinku ei ollut mitään ihmeellistä. Oli helppo downi sen takia. Joo, mä en ymmärrä tätä tenasityä näillä kavereilla, mutta kai heillä oli hauskaa sitten. Decisive Strike, hän pelkää selvästikin tulla tunnelatuksi. Object of Obsession. Hänellä on tämmönen pointti varmaan sen takia, koska hän haluaa, että häntä jahdataan. Mä taisin mainita se jo tuossa aikaisemmin. Dead Hardy, hän pääsi käyttämään sitä ja hyvin käyttikin. Ja Resilience valuenkin sai siinä yhdessä huoneessa ainakin. Siinä kohtaa mä arvasin, että se on resi, kun kävi silleen. Niin niille, jotka ei koe, että resi on hyvä, niin resi on hyvä luppaamisessa. Se antaa kuitenkin bonustaa, niin kuin, antaakohan sen oikeasti ihan kaikki. Mä en tiedä, onko tuossa kaikki, kun siinä repairing, sabotaging ja healing ja unhooking, vault increasing or blessing, opening exit gates ja unlocking. Mutta kyllä sanotaan aika moneen on. Varmaan melkein kaikki jopa. Jos joku jäi tuosta, no ei sillä ole tärkeää. Mut joo, ei tullut suolaa. En ole pettynyt sillä lailla oikeastaan. Mä oon yllättynyt, että mä sain GG:tä. Jos totta puhutaan. Siinä tuli kultainen ja malicious. Joo, okei. Ei kai tässä. Mennään sitten seuraavaan matsiin. Noin! Tervetuloa seuraamaan sitten toista matsia. Ja päädyttiin taas tähän asunhauskaan kenttään. Nähdään survit heti alussa. Me pystytään sanoa, kenellä on distortioni, kenellä ei. Kaksi meni heti generaattorin äärelle. Kuinka sattuika? Oh, jumis. Täällä olisi varmaan kun ovi, mikä pitäisi rikkoa. Mä rikon sen heti alussa. Nyt ota tuota eventti-juttua, kun pitää mennä ajaa noin apinat tuolta generaattorilta. Noin. Sulla on... Mä tiesin, että se on vastannut arvo. Joo. Jatkonen, se yksi lähti pois jo. Okei. Okay. Noo. Bullis guardi vai? Ei kauaa enää odota tätä kaveria, kun lamppu lähtee kädestä. Aha, ei saa jo juosta sen, no? Mitäs tähän sanot? Mitäs tähän sanot? Joo. Taitaa mennä peli-ilot kaverilta aika nopeasti. Tai multa ainakin menis. Mä vihaan tää luuppia. Mä sä et luota siihen, että mä käytän sitä. Aha. Sä luotat, että mä en koskaan tota käyttäis poweria. Okei. Okay. Tuolla tehtiin generaattoria. Ja jos siellä on vain yksi henkilö, sen ei pitäisi olla valmista pelata. Aha. No, mennään mieluummin chassiin. Okei. Oho, se oli maltillinen. Se oli todella outoa. Se on harvinaista, että survit tekee oikeesti. Se oli tärkeä lamppu sillä, otetaan täydessä kiinni sillä. Nää tekee kenejä taas tosi aggressiivisesti. Noo. No, jos sä haluat pitää sen lampun, niin sen kun pidät. Ihan sama mulle. Sä todennäköisesti tuu CV-jäsen ottamaan kuitenkaan tässä pelissä. Otetaan nyt toi tosta, saatana. Tänä kerran tässä eventissä on. Toi genera jättää ihan kohta. Niin kun tulee valmiiksi. Arvasin, että täällä on joku tekemässä. Oh, se oikeesti väistis! Mä sitä aion rikkoa. Voit olla varma siitä. Otan sut kiinni mieluummin. Et muista, että
Täytyy pelata chillisti. Ei neljää hidastusperkkiä, vaan pelkkää paskaa perkkiä. Ah, se... Oh, se juoksi siihen. Vittu, mikä tuuri. Legit juoksi siihen. En todellakaan ajatellut. Ei tätä nyt siihen. Vähän noikin käyttää kuitenkin näitä eventtijuttuja, hiljennyksiä sun muita. Ihan, tää on ihan chillia ja helppoa tää killerin pelaaminen, niinku se yks sano. Ihan helppoa se killerin pelaaminen. No joo, 9 syyttänyt tuon generaattori. Tästä tulee tappio, mutta... Aha. Ah, se vetää V-pohjassa aivan kuten kuuluu. Oho. Mitä nyt toivottavasti? Oho. Oi, ei, en halunnut juosta paskaan. Oo. Ja siinä pakko juosta. Tota pallettia ei tarvi rikkoa, jos pelaa tätä killeria. Oikeastaan. Voitteko tehdä sen kenen nyt edes valmiiksi sitten? Oh my god, vissi. Ah, huono tuuri. Eiks oo kivaa tää... Eiks oo kivaa tommonen eventtijuttu? Niin. Oho, mitä? Okei. Okay. Ah, se lähti. Se odotti tossa kulmalla, voi vittu. Tän takia... Ei voi mitään. Mun virhe. Ei voi mitään. Mulla ei ole mitään järkeä käyttää poweria. Tämä ei oo käyttää. Mun ei tarvi. Tai ne teki ton generaattori. No niin, vihdoinkin ne teki ton. Sehän tota... Mulla on tuonne generaattorilla aika turha mennä periaatteessa, kun jos tänne. Juokseeko se tuolla kiven takana? Kaksi. Noo. Eihän... Joo. Mikä maukas osuma? Ai voi. What? Please. Ei adrenaliinia tai mitään muuta. Tää on tää ekaa koo. Jep. Ei oo ainakaan SPF tai mitään, kun täällä on niinku... Joo. Se saa pelastettua sen, mä tiedän sen, koska se on kartan toiselle puolelle. Ei tässä oo mitään SPF. Täällähän oli vaan adrenaliini kolmella. Tää yritys. Sä vaan osaat mennä piilla. On se sun huono puoli. Joo. Molemmat ovet on tuolla. Eli... Vielä on toivoa. Todennäköisesti kylläkään ei. No tolla ovella ne saattaa olla kaikki jo pihalla. Okei. Okay. Ei ole. Mennäänpäs näin. Ok. Tekitäänkö sellaista leikkiä, että... Aha. Joo, ihan fine. Periaatteessa mä voisin saada yhden vielä.
Tää yritys. Tää yritys. No, tuolla ei tarvitse kauheasti olla mitään palletteja enää, joten mä voin ottaa yhden ehkä. Otan tämä. Mä pakotaisin juokseen tonne suuntaan. Ja. Nyt siitä lähtee vielä toi. Aha. Okei, no. Vedetään nyt tälleen sitten, kun tää oli näkyvissä. Joo. Aha. Kaveri. Ai ai ai. En voi päästää sitä tonne. Onks sulla overkami? Joo. Mene nostaan ton nyt sitten. Tää saa vaan ove ehkä. Tällä on muuten hope. Tällä on hope. Tällä on pakkola hope. Jos tulee hopea, niin ihmettelen kyllä. Mulla ei mitään haju, missä yksi makoilee. Joo, TTV-pelaaja yllätyksellisesti. Silloin hope, niin todennäköisesti tota... Silloin hope, niin siinä on varmasti SPF, ihan varmasti. Epäilystäkään siitä. Mene nyt vittu ulos! Ei vittu. Niinku, tässä näette myös esimerkki raivostettavista survivista, kun ne ei vaan osaa painua vittuun. No, toinen ovi jo auki. Mun mielestäni kai. No ei. Tämä voi jäädä tähän. No se oli potentiaalinen 3K, mutta... No kaveri hope, kusi homma. Siis... Jos se oli hope. Mä en nyt oikein keksi mitään muuta selitystä. Jos mä löin sitä, se stunnas mut, niin se sai ihan vitunmoisen boostin siitä. Mä toivon, että mä oon lähtenyt pois. En katso tätä. Joo, ei sinä ole välttämättä. Välttämättä edes full SVF. Enkä mä nyt ajatellutkaan, että siinä olisi full SVF, vaan SVF. Eli 2 tai 3. En mä nyt usko, että 4 siinä olisi. No. Koska mä en tee mitään striikkiä, niin tää on mulle tasuri aina. Täytyy kuitenkin huomioida se, millä perkeellä mä pelaan näitä. Ja mä määrittelen tietysti itse ne säännöt, että se menee. 1 ja 0 K on häviö ja 2 K on tasuri ja 3 ja 4 K on voitto. Harmi, ettei tästä tullut 3 K tosi, mutta mielenkiinnolla kyllä jää katsomaan to. Mä haluun nähdä ton Cinemaholikin perkit. Tää oli... edellistä matsia hektisempi omasta mielestäni. Ihan selkeästi. Onko ihan selkeästi? Ihan just sen takia, että mä näin koko ajan, että kaverit niinku... Kaverit istuu kenellä ja yksi kene oli... Siellä pitkän aikaa tosi korkealla niin kuin, progressissa ja se sai 2 kertaa varmaan deadlockin. Mä luulin, että ne 99 sen tarkoituksella tai jotain semmoista, mutta ei selkeästi ollut. Tällaista tylsää tää joskus vaan on. Mut harvemmin mulla käy tälleen, että joku jää tonne ja kukaan tuu kuoliaaksi, mutta... Et mä nyt tällainen ilmasta pakoa kuitenkaan, että oli toi sen verran kova matsi varmaan molemmilla puolella. Omalla tavallaan sai, että survia killerin puolelta. Mä sain siitä... Tässä tossa on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 koukkua. Ei kovin montaa siis. Katsotaas näitä emblemeitä ihan ensimmäistä. Tää mielenkiinnostaa, että siellä on Chaser ja Gold ja toi oli Bronze, toi Devolt, Gatekeeper ja Malicious. Hopeat. Ja ei kukaan jäänyt sanomaan mitään. Hepä yllättänyt Felixi. Ei ollut hopea.
Boonia, 3 kappaletta. Ahaa! Joo, se oli toi Overcome, se selitti sen kaiken tietysti nyt sitten. En mä ajatellut, että sillä oli Overcome, mä ajattelin, että sillä oli Hope siinä. Mut Overcome se oli aika yllättävää, koska aika harvinainen perkki omissa peleissä tää Overcome. Hexipulti meni kyllä varmaan ihan täysin hukkaa tässä matsissa, jos muuta kysytään. Cloudetilalle Adrenaline. Aina piti katsoa ne Circle of Healing, Shadow of Step, Exponential. Exponential. Whatever. Adrenaline, Dead Hardy, Decisive Strike ja Hope. Cloudetilla oli Hope taas sitten, mutta mä en ehtinyt huomaamaan sitä, koska noet. Adrenaline, Off the Record, Reassurance, Deliverance. Sprint Burst, Windows Opportunity, Adrenaline ja Resilience. Jälleen kerran. Että jos ei nyt Felixia lasketa, niin kaikilla muilla oli kyllä aika sellaiset kovat pultit, että ei ollut kauheasti hauskaa tultu pitämään. Ihan rehellisesti sanottuna. Tai on. Jos tykkää luupata ja paeta matsista, niin siinä mielessä hauskaa, mutta niin kuin edellisessä matsissa oli esimerkiksi Blast Mine siellä, niin mun mielestä se on paljon arvostettavampi tapa pitää hauskaa tällä vasta näkökulmasta. Ihan survivorinkin, kun tämä on survivori. Mut joo, se oli ihan joo, hyvä matsi. Niin kuin sanoin, hektinen verrattuna aikaisempaan, mutta mennään sitten tohon viimeisen matsin pariin. Tervetuloa seuraamaan kolmatta, eli viimeistä matsia. Katsotaan sitten, että mitä me saadaan tässä paskakartassa aikaiseksi. Tää nyt ei ole mikään erityisen paha tälle killerille, mutta kun koskaan en tiedä mitä perkkejä siellä tulee vastaan ja koskaan en tiedä millaisia ne survit on. Oh no! Minä menetän minun toolboxini, en pysty elämään ilman sitä. Kämpitään palletti, ei kämpitä pallettia. Kaadetaan palletti ennakkoon, ei kaadeta pallettia ennakkoon. Juostaan V-pohjassa! No sehän oli hyvä suunnitelma. Anteeksi. Okei. Okay. Tää outplaya on pelkällä tuplaveella. Kova pelaaja. Oho, se väistit on mitään. No juoksepa sit siihen meikäläisen. Se väisti sen kyllä oikeastaan aika hyvin. Tai sitten mä vedin se pitu huonosti, paha sanoa. No se on ihan hyvä, että mä sain sen nyt kiinni, koska sieltä tuli yksi kene valmiiksi. Ja me mennään siis tunneloimaan. No mercy. Moro. Tässä miten meni omasta mielestä tää pelastus? Osta tommonen, met healaamaan itteen sitten sun vuoros. Aivan, sä et ainakaan. Sä et ajatellutkaan. Joo, mä ajattelin, että juoksee sen, mutta juossukasi. Okei, nyt on liikaa painetta. Ai niin, sulla oli tää saatanan. Siis sulla on sprint bursti. Okei, okay, mä saatin kusta tätä hommaa jo. No kussukka. No, siinä noin. Sä vaan jatkuit sinne matkaa, Sofia. Aha. Anteeksi, mitä? Okei. Okay. Terästi. No niin, periaatteessa peli on tulos voi näyttää hyvältä. Koska me saadaan nyt tää yksi paskienen pois pelistä. Healaa tuo jossain. Mun pitäis vähän niinku mennä estämään se. Periaatteessa mun ei kannattais, koska mä en tiedä missä vitussa ne healaa tuolla näin. Mä oon ihan varma, että tuolla oli äsken joku. Tuollakin oli joku, voi jumalauta nyt. No niin, tunnelia sitten vaan kehiin. On sprint burst, mä tiedän sen käytössä saatanas. Mä voin hävitä tämän matsin tämän takia, mutta en mä oikeastaan välitä. Tullaan off the record, se nyt ei yllättänyt.
tää kyllä tuli tarvitsemaan, se on ihan totta. Viedä. Noin. Joo joo, tulepas vähän nostamaan. Autas vähän kaveria. Auta kaveria hädässä, kun... No se on DS-säkin vielä. Ei ollut sen tässä DS. Joo. Ihan fiksua. Ihan fiksua tulla siihen näytille. Oho, sehän meni vituiksi. Joo joo. Mulla ei mitään hajua. Ihan hyvä yritys, mutta... Riittää. Mun täytyy mennä korjaa näitä generaattoreita. Ei, pyhä! Suojelen generaattoreita. Pala jo ketään. Aha, täällä on joku. Interesting. Ei nää kyllä niinku nää juoksee niin oudosti. Se jossain kohtaa siihen menee. Se pelastui ihan vitun huonosti. Sä oot ihan vitun paska! Kai sä tiedät se. Ei tossa oo koukkua. Mäkin oon vähän paska. Ei vaan. Hän oli se huono tossa, mutta mä... Mä vähän ajattelin, että... Mä saattaisin saada osumaan siihen tosta. Joskus survivorit meinaa vaan mindgameaa sillä, että ne ei oikeesti mene pallot yli. Onko sulla balanced landi vai miten sä, miksi sä oot näin ylimielin? Mä en nähnyt mihin se meni, varmaan oikealle päin mun mielestä. No lähes sinne. Nyt pelataan voitosta, tässä on mitään sääntökirjoja. Yksi tekee generaattoria, ja sit kun se tekee sen mä tiedän missä se on. No niin. Siinä ei ole mitään järkeä lähteä tuonne vasemmalle päin. Haluaisin vaan tietää... Se meni oikeesti tänne. Jaa, se lähti oikeesti tänne. No, menköön sitten sinne. Sen kun se menee sinne... Onks se tulla kenellä? Oh. Your time has come! Anteeks, mut siis mihin tää kaveri oikeesti meni? Tää, se juoksi tänne! Niin, kun täytyy laittaa askeleet hiljaiseksi, niin päästään vähän karkuun. Niin. Siis mitä helvettiä oikeesti? Mä en tajua siis. Mä en legit oikeesti tiedä mihin toi meni. Mä näin sen siinä yhdessä kohtaa, mutta siis yhtäkkiä se katos vaan sillä lailla, kun meillä täytyy olla distorsioni, kun me ei pärjätä ilman metaperkkejä. Mut sit killereiden täytyis pelata ilman saatana perkkejä, terveisin survimeini. Tässä saada tähän paskia se vain osumani. Just näin, että mä kuulisin missä se on. Hyvä, juokse sinne päin, siinä on kaikki kenet. Just sinne sut mä haluun. Jaa. Ajatteleksä, että se on jotenkin turvallinen paikka? On totta kai, jos sulla joku palas landing, mutta muuten taida olla. Oot kuule käyttänyt kaikki hyvät palletit täältä jo. Tälleen tiedoksi, sä et oo käyttänyt tota... Sä et oo käynyt koulutussa vielä kertaa, kun sulla ei ainakaan teet hartiaa. Annettekin generaattorin tuolle. No hei, mulla on kolmen kenen täällä. Ei, mut siinä survit on ollut mulla tämmösiä koko ajan ihan vitun ärsyttäviä. Niinku lähtee vaan... Veen pohjassa kaikki karkuu. Mun ei periaatteessa tarvis lähteä tästä yhtään mihinkä. On kolmen kenen. Mun pitäis saada vaan ihan vitusti valoa ja sillä lailla, että... Joku on koko ajan koukussa. Mä oon se rekryssä edelleen. Toi kene ei haittaa. Well. Nää molemmat keneet on vähän semmosia itsemurhia survilla.
Tradeja. Mining kannattaa kiputa. Tämäkin on vähän tylsää matsia tää gameplay, mutta... Kerrankin päästiin näyttämään semmoista peliä, missä mä tunnelan porukkaa selkeästi. Trade. Ei trade. Ai että. Ja sehän meni vituiksi sitten siinä. Päästivät toiseen. Mitä? Kannattaa jo pelata. Onneksi en flikaannut, koska tää kaveri selkeästi tota... Niin. Siis... Mä oon tehnyt liian monta kertaa sen, että mä flikkaan, niin se survi ei edes yritä väistää sitä. Joo, sulla on sprint burst. Nyt mä voin antaa vähän siimaa. Tuossa ei tarvi edes flikata. Eikä seinättömillä tai seinällisillä loopeilla välttämättä tarvitse flikata. Ja se meni tonne. Otetaan pisteitä tosta vähän. Todella tylsä alku, minä myönnän sen. Mutta valitettavasti joskus pelit on näin rajuja ja mulla ainakin eiliset pelit, kun mä pelasin killeriä, niin... Oli kyllä sellaista, että olisi tarvittu 4 hidastusperkkiä. Niin en mahtunut mennä healaamaan, kun ei siinä mitään järkeä jäädä tonne. Ah, ne on tullut mäellä, mä en edes nähnyt. No, tuolla pantaaks on mennyt piiloon. Tai mä en tiedä, oliko se oikeesti piilossa. Tää on toi. Se jäi siihen vaan. Niin sinä... Käyttikö toisen powerin taas, koska mä en kuulu missä se on. Ei survivorella ole mitään tota... Mitään vahvoja tommosia eventtijuttuja. Onks mun vuoro valittaa nyt? Toi on oikeesti aika helvetin vahva toi hiljaisuushommeli, mikä onkaan. Mä oon käyttänyt sitä itse survin ja killerit on oikeesti niinku... Oho, killerit on tota ihan... Kuka se sen jälkeen? Mä meinasin jo ennakoida ja vetää powerilla tosta ikkunasta tossa vähän aikaisemmin, mutta kun mä en ollut varma mihin se menee, en mä viittinyt tehdä sitä. Tuolla oli varmaan joku. Jep, ei oo distortionia. Onks siinä kaksi? Onks sulla avain? On. Se on nyt kuule herran semmonen homma, että jos ei ole vihreä avain, niin se kuuluu minulle. Tiedät, että sä vahingossakin jäät tohon. Mä olisin halusin yrittää. Mä saat siellä edelleenkin. Ja flikkaileminen on kuulemma ihan turva. Tai kai, ei kukaan näkyy niin sanonut. Harvoin mä käytän pikkiä tämmössä kohdassa, mutta olihan se pakko kokeilla. Ja siihen oli paikka. Ei edes tunnu pahalta pelata tällä. Yksi vaan tunneloiti, mutta hei, ehkä me saadaan suuremmalla todennäköisyydellä suolaa, kun me tunneloiti joku. Tai sitten me ei saada. No, William otti selfiescakein, niin tota... Tää ansaitsi kyllä kuolla ja mennä toiseen. Katsojatkin on varmaan samaa mieltä siitä. Selfish cake! Tällä ei näin eventin aika. Ei mua haittaa, vaikka se pääsee häksistä. Se on sellaista välillä. No et palue, nyt tuskin tulee näissä kaikissa peleissä anyways. Se löysi sen, koska mä en ole löytänyt sitä, se oli tuolla edessä se survi. Jep, se oli tuolla kulmassa mainin vieressä mun mielestä vasemmalla. Mä näin scratch markit viimeksi siellä ja se juoksi sinne. Yes. Katsotaas mitä perkkejä täällä sitten oli. Elenia oli tähän sama tai exponential. Ja self care. Proof tai selfi kindreni. Self care. Okei, ilman botania. Kiva killerin perkki. Sprint bursti, hohoja. Windows of opportunity, hohoja. Resilience, hohoja. Off the record. No, tavallaan hohoja, mutta sen mä ymmärrän. Tai ymmärrän mä tavallaan tämänkin ja kaikki perkit sillä, että ei. Täytyyhän nyt olla perkkiä, että pärjää, mutta hei. Ei William silti päässyt pihalle siitä.
Disable deliverance, laitti, windows off, off opportunity, distortion, yhdenlainen distortion. Jaha, toisella sablella sprint burst, off the record, windows off opportunity ja unbreakable. Se olisi päässyt käyttämään tämän luultavasti kerran jo. Hei, tää on muuten se kaverikin, tämä slukasin silloin jo. Se oli tota, siitä täytyy sen verran sanoa, että se oli aika suuri virhe jättää se liian kauaksi aikaa makuulle. Mä olin aika varma siitä, että mä en tuu saamaan osumaan siihen Williin sillä powerilla, mutta siitä huolimatta mä yritin sen. Mä yritin aiheuttaa semmoista alkukaaosta, joka meinasi kyllä lösähtää siinä yhdessä kohtaa sitten, mutta mä sain kontrollin takas pelaamalla kyllä aika törkeästi. Ja kolmen genetyksellä. Mä tiesin, että mining joutuu aina kiipeämään, siihen menee aikaa. Sitten sinne yhteen kulmaan, jos menee, niin siellä ottaa melkein aina varmaan osuman. Sä et pääse pois sieltä, kun se on dead zone. Ja sitten se kukkulaan gene, mikä oli siinä, niin turvi oli siinä koukussa siellä lähellä. Niin siitä, sitä oli aika vaikea tehdä, koska mä pystyn ajaa survivorin suht helposti pois. Ei tarvitse laittaa miakka maahan, niin survi päästää genestä irti suurin piirtein. Ja siitä melkein saa niin kuin joko niin geneelle sen powerin lyötyä tai sitten sen koukulla. Siitä tulee melkein aina ilmainen osuma. Mutta tämä oli tämmönen viimeinen matsi. Tämä oli tämmönen törkeä. Tämä oli varmaan ehkä törkeä näistä kaikista toistaiseksi. Mutta joskus täytyy vaan pelata näin. Aloisin näyttää sen tämän Pyramid Headin sitä kamalempaa, kauheampaa puolta, mistä survit ei varmaan kauheasti tykkää. Mutta tällaista se vaan välillä on. Kyllä ne aikaisemmat matsit sen todisti, että kun niitä hidastusperkkejä ei ole ja chaseit on liian pitkiä ja jos survivori ei tee kauheasti virheitä, tai jos itse tekee virheitä, niin kyllä siinä useassa ollaan niin sanotusti. Mutta tämä video oli tässä. Kiitos kun katsoitte tämän ja toivottavasti nautitte näistä jokaisesta matsista. En pyydä anteeksi tästä viimeisestä matsista. Näissä peleissä kuuluu pelata ilman sääntökirjaa. Joo. Nähdään jollain seuraavalla videolla sitten. Kiitos ja se on moikka moi. Tai jollain videolla. Seuraavan osan parissa luultavasti.